Once upon a time, tervetuloa satuisiin tunnelmiin ja kontrollerin pitkästä aikaa co-op-pelailuun. Minä olen Markus ja mukanani ovat Julius. Hyvää iltaa. Hei. Ja siis ensimmäistä kertaa ollaan kaikki ihan omissa, omien kotiemme lämmössä ja syleilyssä. Joo, ja Pasi on myös hengessä mukana. Se vaan ilmoitti yksi kanta, että ei kiittää peli, mutta on silti innoissaan tästä näin. Tosiaan, Frozenbytein nyt kauan odotettu Ringasarjan neljäs osa. Ja lähdetään testailemaan. Vaan kaikki velhoja aluksi. Okei. Siis pelithän alkaa luonnollisesti hyvin suoraan itse asiaan mennä. Opetellaan vähän, mitä hahmot tekee. Mutta siis satumainen The Nightmare Prince on kyseessä. Ja ottaa vähän ensi fiiliksiä. It's a bit nippy in here. Mennä se. Joo. Sitten kun mäkin olen pelannut nämä kaikki kolme läpi eri alustoilla, mulla ei niinku mitään muista. Mä tiedän, mitä nämä hahmot, mutta mulla ei pitää muistikuvaa, että niinku, mitä nämä nimet on tai mitä niissä aikaisemmin sun tapahtuu. Joo, me pelattiin Friendin kanssa toi ensimmäinen Prime läpi yhdeltä istumalta. Ja sen käsityksen on saanut, että nämä on parhaimmillaan se multiplayerina, että se yksinään kenties jopa... On ehkä väärin sanoa, että turha lähtee pelaamaan, mutta se... Niin. Nämä on hyvin erilaisia kokemuksia. Itsekin kaksi pelannut, ykkösen ja kakkosen pelannut kahden kaverin kanssa. Ja sitten edellisen, mikä vissiin sai vähän se kritiikkiä nyt eri syistä osakseen. Mä tykkäsin siitä, mutta sen mä pelasin tosiaan yksin. Ja se oli hyvin erilaista pelaamista. Okei. Okay. Se on kyllä siinä. Musta tuntuu, että me tehdään tää jo väärin. Se on hyvin mahdollista. Joo, mä halusin sen oman pääni päälle. Mitäs teet näitä kuutioita? Täällä piirrän tuolla hiirellä plikki pohjaan ja sit vaan piirtää. Joo, heti ensimmäinen kuran aihe. Me pelataan ohjaimella niinku tosi pelaaja. Aha. Se on... Kato, kun Markus, kaikilla meillä ei oo semmosia rahoja. Se laittaa Okei, mä jäin nyt jälkeen. Monessa pelijoulun rahoja. So that video game industry money. So heti nähdään uudet päällä. Ennen kaikkea. Pallojen levitoiminen ei ole niin easy teille. No auttakaa nyt lapset minut ylös. Pelattelin golfia handicapilla, että mä oon niinku suoraan puttaamassa koko ajan. Jos lasket sen siihen. Joo. Ei tätä pysty liikuttamaan. Ootas. No niin. Vap! Meillä se lähtee tangentin suuntaan se sillon palanen. Nyt jäi Markus taas. Taas. Joo, heitä Turkuun se. No niin, otetaan toi mukaan tästä. Tämä on ihan uusi silti. Julle jää nyt sinne. Ja sä jäät sinne. So, I am in. Näin on oikein hyvä. Hiivatin kakarat taas siellä. Tuut sä pois sieltä. No, ei ole pakko tietenkään, jos et sähä... Maailma ei ole valmis kolmeen velhoon. Tässä on siis muitakin klassejä. Tässä on joku barbaari ollut ainakin aiemmissa peleissä. Joo, ja sitten sellainen Archer mimmi. Rosvonainen. Rosvosektori. Joo, sen nimi taisi olla joku Zoya. The Destroyer. Jotain hirveä Zoya koko ajan. Aha, rullalla käännellään näitä. Katos. Ja ohjaimella luonnollisesti tateella. Nyt tiedämme Noniin. Senkin. Hyvä Julle. Noniin, mene. Oi, kiitos. Missä mä oon? Mä oon täällä. Oho, mites kamera nyt? Sä julisitpä tänne puolelle. Joo. Hyvä jätkät. Ja hyvä perustuunne. Kato, voi perkele! Mene siihen vielä! Saatana, suutu jo. Suutu hieno. No nyt sä oot siellä. Vielä kun sä oot... No. Ehkä mä siirrän vaan Helvetti soiko. Voisiko joku siirtää nyt sen tohon alle sen kuution, että se ei karkaisi. Päästä irti nyt siitä. Noniin. Yes! Just niin kuin se pitikin mennä. Just näin. Me ollaan Trine mestareita. Julle ja Illumi hankkeen. Oho. Joo. Ei se mitään. Se.
on suuri kunnia olla, olla osana tätä seikkailua kanssanne. Se on vaan lunta, Julle, älä pelkää. Erikko, mä luon näitä. Käytetään muiden avuliaisuutta. Hei, voin levitoida sut. Tai, mut sit sä et pääse. Niin, mut siis katsot, että voitte nostaa mut, ehkä. Aa. No, okay. Mutta ei se pitäisi onnistua vissiin. En mä pysty nostamaan päällä. Se on näin. Eikö kunto kestä? Ei. Jos persaus kestää! Mentaalistamina. Okei. Okay. Mä laitan tähän tämmönen. Yhtä ristiä ja riitaa. Tässä kun kaikki on velhoja, niin mä menen ihan sekikseen, että kuka on kuki. Vaikka mä oon toi, jolla ei oo hattu. Mä oon tää sininen. Ah. Mulla on sellainen muistikuva, että paljon nuorempi tää kaveri. Gets me up when you're feeling down. Mutta ehkä not to sound ageist, mutta... Vetreä 200-vuotias. Ei, mä oon laatikolla päähänsä. Ei se mitään. Mä voin vissiin taipua sen pois tälleen. Aa, niin kuin tossa oli toi. Joo, ja sitten... Nup. Ja sit, onks se mun pitää luoda uusi neljä? Joo, se semmonen... Aa! Kyllä, laatikoiden väsäminen on... Koska ollut näin hauska. okei. Okay. Tuolla salee joku secret tuolla ylhäällä, kun toi kiiltelee tällä tavalla. Mä veikkaan, että se ei ole secret, vaan se mesta, minne meidän pitää mennä. Pese lumet pois siitä. Se on. Siellä on alla. Hiarasa kunnolla. Mä näin, jo, niin sitten tää kippaa. Kolmas sinne loppuun. Näin, kato. Sinne loppuun. Aivan, kaksi. Painaa enemmän kuin yksi, sanoi vanha matikan maikka. Mä oon aika varma, että joku... En mä tiedä. Ei ku A. Joku Arkimedes sanoi näin. Kaksi on enemmän kuin yksi. Jos kaikki seisoo... Tällä puolella... Niinku perkele. Meidän pitäisi sitten tällä puolella heittää noin tonne, niin sitten tätä visi tempaisee meidät tota... Taivaisiin. Mitä? Tempaisee. Jotain uskonnollista. Rakettiryhmä ampaisee taivaisiin. Ottakaa tän. Joku nappas se ilmasta. Mä en tiedä mitä tää tästä tekee. En mä tiedä liittyykö mitään. Vastapäin. Hei, me voidaan varmaan ottaa toi alas ja jotenkin pingottaa tää koko systeemi sillä, että ei liiku, jos on tossa. Aa. Luulis. Jos... No, katsotaan. Jos saadaan nyt ensiksi painoa tänne ja... Musta tuntuu, että ei se toimi. Tää on ensimmäiset 20 minuuttia pelkkää sekoilua. Tähänkö kontrollerin taivaan? Se on suoraan. Se pelataan 5 minuuttia. Ei tää pojat onnistu. Kehnot puslet 1/5. Lähettekääs ne boksit siihen. Joo. Okei. Okay. Hötkyylkö? Nuoret miehet. Hötkyilemällä ei tuu kuin kuspäisiä lapsia. Sä oot siitä ihan oikeassa. Jos se menee siihen... Ei riitä. Kaverille ei jätetä, mut ei. Noin. Ei siltikään riitä toi korkeus, ellei... Mä jätän tohon tommosen pienen... Oi, kato. Saatko sä lukittua toi jotenkin tohon vai pidät sä vaan sitä koko ajan? Mä pidän sitä paikalla. Kato, kun on tää Xbox Onein ohjaaja, niin tää on tämmönen hieno... Aha. Oispa Xbox-ohjain. Olis. Jos ostaa Hiirellä Xbox, ei saa vaan. Rinne, että nelosta ei pääse läpi muuten. Oho, pässi. Tässä nähdään, kuinka Suomen kansaa viedään kuin sokeaa pässiä narussa. Mitäs tässä? Mittee sie? Täällä on nyt alhaalla tommonen kiilteleväinen juttu. Onko se tähän? Ei. No. Pelataan siis
ennen julkaisua olevaa bildiä. Ei ole vielä... Toim huom. Toim huom. Nää! Nää! Julle, älä mene valoon. Älä vaipu epätoivoon. Mä yritän niinku... We need an old priest and a young priest. Tarvitaan manaa. Herra jästäs. Herra... Herra mun aikani ties. Silta. Hetkinen. Eikö sit pysty tarttuu tosta? Mitä mä pääsin toiselle puolelle jotenkin maagisesti? No onhan nää veloja, että... Kato. Säkin pääsit. Maagisesti. Jos mäkin nyt koitan saada tän menemään just oikealla tavalla rikki, että... Kato, mä yritän pitää, että... mitä? Mä en pääse enää takaisin siihen. Mäkö pääsemme sen? Mä en uskalla mennä ihan tuolla. Pitäisikö meidän mennä no niin, vai... Noniin! Mut missä Markus? Noniin, hyvä. Okei, okay, me ratkaistiin toi puzzle just niin kuin se pitikin ratkaista. Me ollaan ammattilaisia ja teidän tulisi luottaa meihin. Nimenomaan. Älkää tehkö niin kuin me teemme, vaan juuri niin kuin me teemme. Oh no. Mutta olette Rinnan ykkösissä pelannut viimeksi, ja mä nautin siitä kesäisestä päivästä, joka me vietettiin siis kaverin kanssa. Tosta kohtaa heikompi, että noin. Amazing goat! Amazing goat! Vanha vuoho. Perhana. Tuleeko salaisuus, kun näitä on yleensä? En mä nyt tiedä. Ei, en mä usko, että devaajat pistäis jotain salaisuuksia. Salaisuuksia videopeleihin, älä viitti. Niin, kyllä. Meidän sanoo joulupukki, mutta on eri mies. Se sama kaveri. Se on copyrightava. Hetkinen. Aha. Mitä mun mielestä ykkösessä, kun sä piirsit johonkin sen... No niin, mä kato... Olis pitänyt vaan sitoutua siihen tekemiseen, eikä ruveta sekoilemaan tossa kesken kaiken. Näin. Konsa, sun ongelma on se, että sä puhut liikaa. Sori, mä oon kauhean pahoillani. Laittakaa joku kuutio tohon, niin mä laitan tän sen päälle. Joo. Mitenköhän mä pyörittelen näin? Tähänkö? Käännä sitä, käännä. Mies mä kääntelin tommoista kerran, nyt mä tein onnistunut. Sitten voidaan tähän laittaa vaikka toinen kuutio. Tähän riittää. Hei, me tarvitaan noi pisarat tuolta. Se on ihan oikeassa. Tässä pääsit siellä. Joo. No niin, tähän toimii. Yhteistyössä. Ja tuli achievementtikin. Letter for me. Hullu. Siis tää niinku on justiin kuvastaa sitä, että kuinka vaikea on tehdä postia ajallaan. Dear Amadeus the Wizard. We require you for a mission of the utmost urgency. Jullen käsialaa toi. Joo, se on suurin piirtein sama. Mulla on ehkä vähän huonompi. Risto Reipas. You must find the missing Prince Celius, a ward of the Astral Academy. Celius? Why so Celius? He has vanished under mysterious and troublesome circumstances. Tiedetään, että tästä tyypistä on pelkästään harmi. Too unpredictable to learn spellcraft. I am going to learn magic. World of Spellcraft. Se on selkeästi joku Brexit alajuone tässä. Se on aina kivaa, jos videopeleihin tulee poliittinen tommonen. Se. Siis olisi ennen näkemätöntä. Kyllä. Joo, paholaisia, tähdet ja kuu. The second of our enchanted heroes was Pontius the Knight. Ani Pontius. Just before the quest was about to begin, Pontius was out and about with his duties. And to that end, he was headed towards the cursed manor. Painaa tätä skip narration and start level. No, the derelict manor had once belonged to a recently departed Pontius. Knight. Kyllä. Kato, pitää olla tommosella... Kyllä on tommonen mörssäri. Mies on rakennettu kuin tankki. Kyllä. Sanoisin, että hyvin miehekäs. Komea.
vartalorkinen hänellä. Kyllä mä tähän pystyn samaistumaan. Mä tykkään erityisesti siitä, että sillä on niinku full plate päällä ja silti hölskää sen läskien mukaan. Tuosta ja tuosta. Tuhotaan kaikki. Ja tuosta. Mut kyllä tää, niinku, puhuks mä totta silloin, kun mä sanon, että tää on tää kaikkein samaistuttavin hahmo? No siis niin. Se voi olla sun tapauksessa, Julius. Se on ihan ok. Tää mä tiedän, jos te tunnette itseäni niinku velhoiksi tai... Tästä täytyy mennä naisparkaaksi. Taas te jäätte sinne. Otappa sä se. Mene. No niin. Oho, täällä on loputtomat pumpkinit. Korjan tappuraa. Miten täällä menee piirakkaan? Kohtahan on Halloween taas, niin... Nyt mennään läpi tästä, eiks niin? Mitenkäs se? Stomppi. Joo. Siitähän stomppataan noin. Tää on kyllä aina kun mä hyppään, niin kuuluu vaan hirveä stomppi. Mitäs täällä? Toi oli vähän ton aneemin. Oi. It's a haunted old man. But I cleverly chose to come here at noon. Aina nämä kolme sankaria, siis tämän kolmivoiman muodostaa, niin jotenkin aina on erossa kuitenkin näiden peliä alussa. No kun ne ei kestä toisiaan vapaa-ajalla, niin... Mutta sehän on ihan normaalia. Mutta siis onks nää samat protagonistit, mitä on ollut aiemmissakin peleissä? On. Okei, okay, okei. Okay. Kaikissa kolmessa on. Ei itse asiassa neljäs, tää on neljäs. Sorry. Niin, neljäs. Okei, okay, eli sitten taas lennätetään kaveri katosta läpi. Break the ceiling to that light. Aha. Uitakaa ylöspäin. Noin. Noin. Sielläkin on kurpitsoit. Siis esteettisesti tykkää kyllä. Tämä on tosi... Joo. Ja siis mun mielestä jo se ykkönen on niinku edelleen hyvän näköinen. Okay. Ah, se pitää... osoittakaa myös tuohon tuolla toi purkki. Kyllä se oli niinku aikaansa edellä ja silloin se ykkönen, kuin nähtiin 2.5D:tä. Kyllä. Kyllä. Tässä me toisaan näitä jos mä pidän tätä kilpeä, niin pystyis joku hyppää mun päälle. Sun pitää osoittaa se muhun, se palo. Aivan, joo. Täytyy yhteistyössä. What a strange dead fellow. Aivan, tuolla joo. Yay, teamwork. Yay! We did it, guys! We found it, did it. We found the thing! Ja se sylvästä Stallan imitaatio. Sellainen Sylvester Stallone / D&D. Täällä oli ennen hämähäkkejä, mutta Sylvester Stallone. Miten mä pääsin? Työntäkään nyt alas. Ei, topitsin jälkeen ei työnnä. Pojat jätti miten. Come back, me. Oh, fuck. Okei, tuolla on happoja. Oh. Noin. Minä ne pitää. Hei, pelataanko tässä... Tappos, aatana. Hei, pelataan tässä lentopalloa. Mene siihen toiselle puolelle. Joo, joo. Mä uskon, että tää on joku achievement. Nyt menee liian pitkälle. Menette liian pitkälle. Sä voit hypätä myös kilven kanssa. Joo, mutta kun tossa on noin piikit, ne tappaa mut. No mut, siksi just hyppää. Mä antaan pakon vielä. I wanna see you suffer. Okei, tää oli hauskaa, jatketaan. Mitä? Semmonen noobijuna siihen sitten. Ah, niitä tulee molemmat suunnista, joo. Joo, jonkun pitää. Oh, fuck. Sä et ihan oikeasti joku achievementi tosta tuli. Meidän pitää nyt ajoittaa tää nyt. Mä suojaan taaksepäin, joku muu menee. Okei, mä menen eteen. Hei, meitä on kolme tässä. Fuck. Mene väliin. Kiitos avusta. Oh, what the? Aha! Kuoli kuitenkin. Kuoltiin sut. Kannettiin sut raatana. Ai tässä vielä. Mm. Joo. Tämähän oli siis... Tää on siis... Niitä on... Ah! Tossa on vaan ajasta kiinni vissiin. Okei, okay, nyt meidän pitää vissiin ohjaa niitä tonne ylös. Noin. Mut se nyt ei olis kivaa, koska... Joo, blokkaa se... Blokkaa se kohdassa, ne siitä. Niin...
Nice. Yes, nyt pois. Noin, let's go. Yes. Rush B. Sitinä hui. Tuli jo neljännellä kotimaisella. Here I am, you blighted ghoul! Noni. Näin tämmösiä tyyppejä weekendeissä viime. Tehdään tappelua. Let us do that. Oho, kilpi meni rikki. Saada houkutautua sitä tonne. Me ei vaan, pitää vaan heijastaa sitä. Muutetaan se. Earn the motherfucker. Noni. Ja mitäs me saadaan toi valo tuolta? Kokeile sitä pitää ohjata stompi. Pitää ohjaa toi vihreä tonne ylös. Tonne ylös, jaa. Joo. Sitten jää kimmottaa jo. Stompi. Okei, okay, sitten... Nyt saa lyödä. Okei. Okay. Mä tein viisi paljon hankalampaa kuin mitä se oikeesti on. Mut me ei fuskattu, me ei pelattu tätä etukäteen. Jee! Niin? Me ollaan oikeita pelaajia. Varsinkin minä, koska mä pelaan tätä ohjaimella. Niin, se on. The real deal. Gamerboy 88. 89. Ei, kun sä oot 87. Kyllä. Vanha kuin taivas. No. Kyllä siis pitkästä aikaa kiva pelata trinejä. Kyllä tässä niinku selkeästi on hyvä alku. Sain tulee mieleen kaikki kolme aikaisempaa peliä aika vahvasti, mutta kuitenkin vähän erilaisia. Ei ole tullut semmoista, että tämä on tehty jo fiilistä vielä. Niin. Joo, se vaikka sitä kelaakin, että sieltä, kuinka paljon sä voit tällä konseptilla tehdä pelejä. Se on kuitenkin niin kuin, omasta mielestä joksekin nischillä, että semmoinen sohva co-oppi, tai toki me pelataan nyt verkon yli ja se on mun mielestä kanssa aika kiva. Ihan kuin te olisitte täällä. Niin, aivan kuin me hengailtais. Mä voin melkein niin kuin koskettaa teitä. Aivan kuin te olisitte täällä. Niin, että kuinka paljon niin kuin tällaiselle pelille riittää kysyntää? No, onneksi tällaisia pelejä ei ole niin kuin hirveästi. Niin, toki. Että niin kuin se on kuitenkin etunnetaan tällä. Näillä on mainetta. Siis mä oon jutellut nyt tässä, kun mä oon vähän venannut Trine 4. Mä pelasin se Trine 1, joku Trine 3 oli julkaistu. Joo. Niin nyt kun pääsee osaksi sitä, tietää pelisarjan, niin mä oon jutellut kavereiden kanssa, että jo Trine 4 on tulossa, että ootko harkinnut ostavasta tai jotain muuta vastaavaa, että onko minkäännäköisiä odotuksia. Tiedätkö sä, että mikä pelisarja on kyse, niin yllättävän moni ties. Joo. Sitten siitä kuitenkin. Vai se, mutta se, mikä pelitalo se oli? Frozen Bites? En mä tiedä mitään, mitä niiltä on. No niiltä on se Trials. Joo. Onhan me sitten siitä kuullut. Se... Jokaisella pelitalolla on oma hittisarjansa, jos ne tarpeeksi kauan olemassa. Ihan väistämättä, niin kyllähän heidät tunnetaan nimenomaan tästä. Ja täällä on Friendly Fire onneksi pois päältä. Kumpa ei olisi. Tästä ei tulisi mitään. Tappaa teidät. Heti löytyy ensimmäinen. Mä en jostain sosta handlaa. Täällä on jouskari. Sitten täällä on se tää flengausnaru, mitä voi tilaa ikäänsä ylös. Sit täytyy pitää vissiin kiinni. Ei pidä. Eikö? Koska mä putosin ihan suoraan. No, sä teit väärin. Se kerralla se päästää irti siitä, painaa uudestaan. Noniin. Nyt en puronnut. Jotain tuossa kävi. Mä varmaan klikkasin vahingossa. Ei Julle tarvitse jeesi. Ampuu ton narvus. Okei, mites tonne päästään? Varmaan vetämään tosta narusta. Niinku vivusta. No.
Mä jotenkin näistä hahmoista eniten ehkä piilaan tätä varasta, koska täällä on ihan eri tavar vertikaalisuutta. Niin kuin salaisuuksissa. Muista justiin, kun näitä kaikki hahmoina opetellaan se alku. Niin. Näissä niin kuin vähän vielä enemmän semmoista niin kuin keksimistä jotenkin tuntuu. Toi mörssäriosuus meni kyllä tosi nopeasti. Ei siinä ollut hirveästi mitään erityistä. Joo, siihen nähden, että miten kauan toki me todennäköisesti vaan epotettiin se velhojen touhu täysin. Niin, jotenkin tuntuu, että se varru oli vaan se tehty saman tien. Joo. Kaikissa peleissä on pakko olla vaan semmoinen aika huitoa ja tappaa asioita. Niin, mutta se varrulla oli kuitenkin aika paljon niitä mekanismeja. Kyllä. Sitten kun näitä ruvetaan oikeasti todenteolla yhdistelemään, niin sitten tämä peli vasta, niin kuin, tai ainakin aikaisempien perusteella rupeaa toimimaan. Niin, tätähän pystyisi pelaamaan myös silleen, että me kaikki pelataan kaikilla hahmoilla, mutta me nyt otettiin se klassinen moodi, eli... Jos tämä alku vaan pelataan ja testataan. Niin, tämä alku me pelataan samoin hahmoilla, joo, mutta sitten pitää valita, että kuka on kukin. Joo. Sitten tätä nyt kelataankaan. Pidäs Markus sitä nyt mun. Noin, joo. Ohjaimella, ristikkonäppäimillä pelataan. Jos mä nyt pääsen sitten teidän tykö. Ihan hyvä kysymys. Jos mä tuosta löysit tää. Sä pystyt sitoo sen renkaaseen, jos tai itse asiassa päästä irti nyt. Joo. Jos me työnnetään täältä, joo. Niin. Okei. Okay. Niin pitää sillä narunappulasta painaa. Painoin sitä, mutta nyt tämä jostain syystä okay. Katken. No niin. Napanuora ei katken. Mut joo, tän saa sidottua tähän. No niin. Olitte jo E:llä. Okay, joo, kato. Sitten tosta vaan niinku... No kyllä tästä varmaan tulee ihan mukavia puzzleja näistä narumekanismeista. Kyllä. Kaukaan tapahtuu kans jotain. Pystyy olemaan. Tässäkin on taustalla tapahtuu kyllä paljon. Et... Joo. Siis tää on visuaalisesti kyllä äärimmäisen kaunis peli. Kuten sanoit tuossa aiemmin, ihan kuin pelaisi satukirjaa. Saatiin nalle. Mut se hukku. No. Siinä on kellukkeet siinä nallessa, mutta se silti meni pohjalle. Sad bear. Mites nyt sitten? Hei kato, mä voin kävellä narua pitkin. Aivan, voiko se kiinnittää ihan? Miten tää homma toimii? Tässä tuli tällainen. Noni. Noni, jes. Mä veikkaan, että näitäkin niinku muokataan hyvin pitkälti sen perusteella, kuinka moni pelaa. Nää vähän niinku erilaisia nää puusla. Joo. Esimerkiksi tossa, missä on nyt sylkäviä vihollisia, niin... Vaikka nyt yksi aika haastavaa sillä. Siellä on konsta. Siellä ylhäällä on vissiin jotain, millä Kato joo, tossa on ihan sellainen. Joo. Joo, nyt sä pääset tästä. Niin nyt tää tulee tähän, niin sitten... Helppo! Tuolla on taas. Kissa. Musta iso kissa. Kaksi pientä kissaa. Need the rope short. Niin tässä pystyy nyt ampumaan. Tuo ampuu sinun roihun. Kello soi. Mysteerinen mies. A pleasure. In exchange for the stolen painting, Zoya received a purse me vietiin sille. Aivan, koska olemme ihan varkaita. Se oli fenssi. Unexpectedly, however, the thief found her conscience weighing upon her. It was just a painting. Maybe the masquerade can cheer me up. Okay. Nämä tasohyppelyt näppikselle hiirellä on kyllä vähän epämukavaa. Olisi pitänyt itsekin ottaa ohjain. Ahaa, mitä mä sanoin? Mä tykkään kyllä tästä piirtelystä hiirellä. Joo. Mun täytyy tunnustaa, että tämä on siis ensimmäinen trina, mitä mä pelaan PC-llä silleen... vähän pidemmällä.
Joo, en mäkään. Mä oon pleikkaria pelannut kyllä aiemmin. Niin. Konsolilla, kun pelailee useimmiten, niin vaan on kotonansa enemmän. While she was on her way to the masquerade, Zoya happened upon a place that brought back memories. Nyt on taidettu vetää jokaisen introt. Kyllä. Eiköhän oteta tuota vielä ensimmäinen kenttä tähän otetaan. Päälle. Joo. Nähdään se the way it's meant to be played. Onks mitään ambitioita, millä hahmolta haluatte pelaa? Mä voisin ottaa se Pontiuksen. Vai Pontiuksen. Okay. Onks se vaan Pontius? Pontius. Oiks niin, Markus, että sä tykkää tästä Zoyasta? Mä voin ottaa kyllä se Amadeuksen. Veloa? Joo. Joo. Dear Zoya, prestigious hero, savior of the kingdom. We need you to bring Prince Celius back to the care of the Astral Academy. On selkeästi. Aha, siellä on. The plot thickens. As Harry Potterille tuli salama otsaan. The prince is in certain danger. Those shadows. Oh, it was just a nightmare. Okei. Okay. No, miltä se on tuntunut tähän asti? Muuta. Se tota, siis odotan innolla, että mitä tuleman pitää. Tota, pitkästä aikaa tasohyppelypeliä. En muista kyllä viimeksi olet pelannut. Ja siis se on hyvin satumainen juoni. Mä oon nyt tässä sadussa tosi vahvasti kiinni, mutta... The many letters sent by the master. On tähän asti digannut. Kauas me ollaan nyt pelattu tai 10 minuuttia. 31 minuuttia. Okei. 31 minuuttia tutoriaalit vedetty. Yeah. But before the quest could begin, it was time to meet old friends. At last, the enchanted heroes of Trine. Mulla on vielä katsiin kesken. Okei. Okay. Valittiinko meidän puolesta? Nyt ollaan niinku sovittu. Arresting Zoya would make a rough start for our adventure. I think we're going to need all three of us to find this missing prince. Laatikkohan päähän sit vaan. Okei, mä pääsen tosta vennaa varmaan ton. Ihan kuin vanhoilta tekijöiltä sujuuta. Mä työnnän. Sori. Tässä oli niinku yhdistelmäsi lävistystä ja se on kurbstompi. Mulle ei ole mikään velho tai ryttyillä. Sama kohta vielä. Mä en nyt osaa. Meillä on täällä tota, critical arrows. Meillä on jotain ability pointteja. Käytä sen. Upgrade points. Nuoleja, kyllä. Nuoleja. Nuoleja, niin kuin eteläsuomalaiset sanoo. Noin, täällä on salari. Oho, sä oot vähän jumissa siinä omassa köydessä. Hirtävippä siinä. Toi pitää tehdä uudestaan. Se katkes nyt. Tota, pääsit sä, Julius, eteenpäin? Joo, mä katsoin itse noita upgradeja myös. Aha, okei. Okay. Eli nyt mä sain tällaiset, että mä voin stomppaa ton boksin sille ilmeisesti noin. Niinku, vähän niinku toi Pontiuksen stomppi, niin mä voin ton laatikon stompata samalla tavalla. Joo. Hyppää siitä konsta. Venas. Se tota... En venaa. Siinä on. Mä tein ton upgradein kanssa. Great! Mä en tiedä, miten mä pääsen. Eikö sä pysty laittaa sen leijumaan paikoilla hirn oikealla? Ei. Ei, kun se stomppaa sen justiinsa. Ootas mä katon näitä mun upgrade-skillejä. Pystyyks tohon... Se Archerin tota, köyteen hyppää kiinni. Ehkä.
Okei, tosta upgrade-taulusta ollut mitään hyötyä. Hyppää tämän narun. Mä veikkaan, että se ei toimi. Ootas mä kato. Täällä käytiin jo. Okei. Mä voin ehkä ottaa vähän korkeutta sillä, että mä laitan näitä kiviä ja sit koittaa. Jos sitten kato täältä. Jee, saan täällä. Noni. Tuossa ylhäällä on vielä jotain. Joo, on. Siinä on joku salaisuus. Venas. Hyppääpä siihen kilven päälle. Joo, kato. Toisaan. Oh. Noin. Nois. What an interesting ray of light this is. Okei, näissä on kaikissa heijastavat pinnat. Tää olisi sisältä tonne alas. Joo. Sitten vaan menoks. What do you think about this quest? What's so urgent about getting this boy back to the academy? Maybe they worry about him getting kidnapped. A prince could collect a handsome ransom. Or he could run into trouble out there in those old ruins. Tänne on mitti. Tuolla on toi, mihin toi pitää saada. Joo, hyvä. Laita se toinen siihen eteen, kun just saadaan se toinen. Saatana. Oot siellä nyt sitten. Musta tuntuu, että pontiuksen pitää ehkä. Sun pitää tulla hakkaan toi. Tai sitten. Kekili. Tähän. Saipas. Hei. Olla hyödyksi. Löysin kirjeen. Täällä on kans joku mesta. Tuutko sä nostaa kilvellä, mutta... Joo. That's just thank you. Pontius pitää, jos pitää laittaa laatikko sille, et sä pääsee stomppaan noita. Venas. Ah, mun pitää tulla sinne. Joo. Okei. Okay. Sun pitää varmaan mennä tehtävä sille. Aha, nonni. Tarvita Pontiusta mihinkään täällä. Vittu, mikä turha jätkä. No niin nyt varovasti näette siltojen kanssa. Joo, se ettei vaan nyt sattuisi mitään. Ja jännitystä. Otkaas mä oon maalasta. Ja takaraivoa laatikko. Ihan niinku Anttila olisi tullut takaisin. Ihan kuin kotonaan olisi. Kyllä se. Okei. Okay. Saan tohon. Ei. Älä nyt. Rooms can be... kato. No siellä on kato noin koukkuja. Mä nostan muteka sinne, mä menen seisoon sen päälle. Ja sitten laitetaan siihen se heitto. Sitten kääntää sitä vähän se, joo.
Hauska toi tasapainottelee sen. Noin. Mä veikkaan, että toi meni. Jes, nyt se toimii. Ajattelin, että Julle halusi laittaa ton laatikon siihen päälle, siihen napin päälle. Näin mitään se on. Näin tää etenee. Joo. Pikkujen kunnossa. Yritin tommasta pikkujen. Mä en tiedä, miten tähän velhoon tapellaan. Muuten kuin heitetään. Varmaan heittelet bokseen sen päälle. Stomppailes niitä. The wolves went poof. They didn't look like normal animals at all. They were all wrong. Löysin täältä puslan. There's magics at work. Tässä julkialla. Ja sitten päästä tän. Kiinnitä tuohon renkaaseen konjureboksiin. No okei, okay, aha. Se on sit tollanen. Se. Aivan. Nyt luonnistaa oli taas oikeus. Eli tuota, kiinnitän tuon tuohon. Sitten mennään. Sä oli taas semmonen auringon säde. Okei. Okay. Täällä on se pallo. Se on tuolla, okei. Okay. Joo. Joo, ei saa. Mm. Joo, näin päin. No, nice. Kaikkia tarvittu. Joo. Ja, no, iso. Sihijuoma minulle. Kumehia. Joo, se on. LSD. Sillä pystyy eläimistä lainateksi, niin se on epäilen vauhtia. Epäilen vauhtia. Tuo on kans kiva, kun se voi olla kans jotain niin viatonta. Miksi sä saat ylinopeus sakot? Epäilen vauhtia. Kiitos. Äikin käy! Pääsit sinne. Noniin, sait kaikki sieltä. Sain. Täällä on stompattava yksi leiri tässä. Mitähän tässä pitäisi tehdä? Nois. Mites tohon? Isi pisi. Ja se kaikki hyppää alas. Jaha. No, mä saan ammuttua täältä. Bop! Se oli semmonen. Action playas. Mä ottaa pallosta kiinni. Sitten sä stomppaat siihen. Oi. Tai sitten, oota. Pysykää kaikki paikalla. Yes. Näin. Mitä Pontiusta tarvitaan? Pontius Parko. Fuck Pontius 2019. Pontius servattu. Toi pitäisi varmaan levitoida pois tosta. Sitten voi tehdä näin. Joo, kyllä. Siellä on kuvata. Joo, mä voin blokata ton. Tänne. Konstit on monet. Mä. Huomaa kyllä, kun tulee miettineeksi vaan sitä omaa hahmoonsa tässä. Siellä. The wizards hope we find him somewhere on this. Ojoin. I wonder what brings him to this dreary place. If I was running away from school, I'd go somewhere with more entertaining prospects. There's a ruined castle on this heath. Hihi, se on kuin sientä. Boing, haha. Jihu. Itkettää. Minä putoan. Yamato. Oletteko lukeneet sen jutun aika pian Racing Teamista? Mä olin vähän eksyn aiheesta, mutta. Joo, oliko se nyt liitteestä? Se on aina ajankohtainen juttu. Joo, se oli vuosia sitten. Mä löysin sen taas. Se on Hesarin sivuilla maksumuurin takana.
Mut se oli taas yhtä hyvä lukku, mitä se oli viimekskin. Mut se Markus takasin, niin sä pääset tonne ylös. Tää on tota salari. Musta tuntuu, että ylhäällä on se salari. Ei tuolla salari. Tästä ei pääse eteenpäin. Aha. Mennäänkö me kohan hiiliin? Mä laitan kiven tohon. Sinne ylös. Stone. Up in the... Stone in the... Up in the ass. Ylämummo. Ylämummo. Pari ylämummoa siitä. Which is called upper grandma. Mitäs nyt tapahtuu? Ah, no se nousee. Apua. Täytyy pitää balanssi. Okei, tää ei toimi. Tää toimii tiettyyn pisteeseen asti, mutta... Hei, sä voit pistää useamman naru kiinni. Varmaan. Ehkä. Ei, eikö se pysty vaan yksi kerrallaan? Joo, yksi naru kerrallaan. Kyllä tää tästä. Vielä jonain päivänä. Oi! Ah, nyt mä voin levitoida vihdoinkin vihollisia myös. Tai kun en vielä. Shit. Markus, sä niin Markus, tänne perkele. Kävin yhden kattomassa. Pääsit sä nyt? Nyt mä varmaan pääsen. Kiitos tästä tuesta, pojat. Mitä tahansa vuoksessa? Mut ei sitä. Ei sitä. I will do anything for love, but I won't do that. Please don't kill us. Please don't kill us. To the hero's surprise, the eagle offered them some unexpected help. I think she wants us to hop on her back. No niin. Selkää vaan. Okei. I could get used to traveling in luxury like this. Kyllä. Ensimmäinen kenttä, hahmo introt vedetty. Hyvät fiilikset. Mä voisin sanoa, että tästä olisi hyvä kuva jatkaa. Saas nähdä, jaksettaisiko tehdä useampikin jakso, mutta no, ensi fiilikset. Se tota ainakin ensimmäiset hatsit justiinsa, niin tosi hyvät. Vahva suositus näin 45 minuutin perusteella. Kyllä. Mutta hei, ei tässä vielä kaikki. Pistetään tota Rine 4 kilpailua pystyyn. Ja tota, tehdäänkö niin, että laitetaan kaikkien tätä jaksoa YouTubessa kommentoineiden kesken jakoon yksi Steam-koodi. Se sopii hyvin. Se on vähän hankala vaan saada kontaktia sitten voittajiin, jotka YouTuben kautta tulee, kun YouTubessa ei ole näistä privaviestimahdollisuutta. Eli mut kannattaa liittyä meidän Discord-channelille sitten. Kyllä, sieltä sitten. Ja käytä mielellään samaan nimen, mikä sulla on YouTubessa. Jos ei se ole sun oma nimesi, niin koitetaan se keksi joku semmoinen yhteinen kommunikaatio, millä tunnistetaan
tunnistetaan käyttäjät toisistaan. Että vaikka vastaamalla Discord-käyttäjänsä sinne voittoilmoitukseen tai jotain muuta vastaavaa. Juuri näin. Joo. Kiitos seurasta ja... Kommentoika video, niin jos sulla on PC, niin pääset pelaamaan Trine 4 sitten. Ja kiitoksia. Toi. Kiitos. Saa kertoa tietenkin myös omia fiiliksiä pelistä, miltä näytti. Ensi kertaa. Hei hei. Hei hei.